Terve vaan sinne katsojapäähän. Tällä kertaa oli tarkoitus jatkaa tuon jarrutehostajan kimpussa vielä, eli laittaa siihen se kierreosuus ja katsoa, että se alkaa pelaamaan tuossa. Sitten tarkoituksena oli laittaa tuo auto oikeasti käymään nyt ja siihen panostetaan nyt sitten oikein kunnolla. Mutta ei siinä. Katsotaan, saanko se käyntiinkin. Olen leikannut tämän tapin nytten poikki, lisäsin siihen sen pultin ja katsoin, että siitä tulee sopivan mittainen, eli 20 senttiä tästä päästä tänne näin. Ja kun tämä oli 1,2 milliä ohuempaa kuin tuo, niin minä laitoin tähän magneetilla kiinni 0,6 peltiä palasen. Eli se keskittää sen niin kuin tavallaan keskelle tuota tappia, nyt ainakin tuolta reunasta. Ja sitten tämä suunta täytyy katsoa nyt vaan sitten ihan silmällä vaan. Ja nyt mulla ei sitä ole sitä hitsauskonetta tässä kämpillä, niin minun täytyy lähteä käymään velipojan tykönä hitsaamassa tämä, kun se on sillä lainassa se kone. Ja sillä oli siellä transporterissa katossa reikä ja ikkunan pielessä vähän ruostevikkaa, niin käydään ne sitten samalla korjaamassa. Mutta ei siinä. Varmaan seuraava kerran kuvataan sitten siellä. Tai nyt oikeastaan alan pakkailemaan tästä kamppeita lähteen sinne käsin. Ei täällä ollutkaan töitä mulle. Täällä oli jo kulmat hitsattu valmiiksi. Tuo pitää vielä tuolla on vanha antennireikä, niin se pitäisi vielä hitsata kiinni. Mietin tuonne nyt tuon väliin ihan reilun raon, joku pari millin raon, että katsoo nyt, että kuinka se tarttuu siihen kiinni. 0,6 langallakin hyvä hitsata tuota, tässä on varmaan 0,8, että se tarttuisi kunnolla kiinni puita. En me sillä alkaa, sillä puikalossa on hitsata. Mutta joo, tää alkaa nyt hitsaamaan, katsotaan minkälaista tulee. Ei mennyt tarttua yhteen, kun oli tuo magneetti, se on sen verran voimakas tuo, on noita kovalevyn magneetteja, ne on noita, mitä ne on, neodynium-magneetteja, niin ne on niin voimakkaita, niin se räiski aivan hulluna eikä se tarttunut ollenkaan tuonne, mutta nyt on ainakin pihit on kiinni sinne, jos ei mitään muuta. Tää nyt seuraavaksi käydään nuo pihit pois tuosta. No se nyt lähtee pois. Pitäis tämäkin. Joo, ei sehän, kyllä se lähtee sitä. Se pitää leikata pois. Eikö se lähde taittelemaan? No kun ei vitti taittaa, että pyssyykö tuo vielä? Pyssy, se kyllä pyssyy. Siinä se siitä onkin. No niin. Aika hyvin tuli suoraankin. Ei ollut paha. Ei ollut paha. No niin, takaisin omassa tallissa ollaan ja semmoinen siitä tuli. 2 pikku koloa jäi tuohon, mikä olisi voinut hitsata kans tuossa, mutta me jouduin tämän remedillä niin näin käsin auki ja sitten näin käsin vielä auki, kun tuolla oli keskellä oli reikä, niin että me sain sen täytettyä kunnolla, että sinne ei jää koloa tuonne sisälle. Mutta nyt se pitäisi olla semmoinen, että se suht kohta kuitenkin varmaan kestää ja on oikean mittainen, mitä tuossa katsoin senkin. Tämä vaan nyt maalata jollakin tämä, kun tämä on varmaan, onko tuo keltapassi voi tuo vai mitä tuo on tuo. Jos noista keltaisen väristäkin tuo rauta, niin se on varmaan sen takia, että se ei ruostu, niin täytyy nyt maalata se jollakin aineella, että se ei lähde ruostumaan tuosta. Vaikka eipä se nyt hirveästi, että kyllä se pintaruostetta joka tapauksessa tulee, jos sitä et maalaa, niin täytyy nyt sitten maalata ja lähteä sitten saunaan tässä ja jatkaa huomenna illalla taas näitä hommia. Muutamaa päivää myöhemmin ja 3 maalauskertaa myöhemmin, tai minä jouduin 2 kertaa vielä maalaamaan tämän uudestaan. Niin maalasin sen tuolla Mastonin sillä, mikä se nyt on tuo
hammerilla. Ja se valuu niin paljon, niin minä jouduin tämän toisenkin puolen maalaamaan sitten vielä kertaalleen uudestaan. Tämä on nyt maalattu ruiskulla kuitenkin tämä puoli on maalattu pensselillä ihan. Nyt siinä on ainakin niin paljon maalia, että se ei ihan hetkeä varmaan ole ruostumassa. Mutta minä nyt kokoan tuon ja varmaan minun pitää laittaa tuo ohjausiskarikin, tämä vanha paikalle, minä en saanut tilattua vielä uutta. No nyt tässä katsonut, että minä saisin tilattua kaikki kerralla, sitten kun minä tilaan, ettei tarvitse postimaksuja maksella moneen kertaan. Mutta ei siinä. Me alan nyt laittaa tuon, varmaan tuon laitan paikalle ja katsotaan, että se varmasti mahtuu vielä tuon kanssa tuonne ja semmoista. Vähän meinaa olla tiukkaa, että saisi tuon johtonipun menemään, kun me laitoin sen ohjausiskari tuonne. Se ei nyt enää mahu menemään sieltä. Siellä on kyllä tilaa, mutta siellä ei ole tilaa tämmöiselle johtonipulle. Niin minun täytyy nyt varmaan tehdä sillä, että me vähän tuosta tuon kuoren pois. Eli erottelen sen kahteen pienempään nippuun, niin sitten minä saan sen menemään tuota nätisti. Täytyy nyt katsoa, että tarvitseeko siihen laittaa mitään suojaa vai ei. Jos pitää laittaa suojaa, niin me vaan teipillä sitten ne yhteen. Ne kyllä pysyy siellä. Kuori on otettu pois ja johtonippu on siellä. Joku siellä ajattelee, että saatana idiootti purkaa näitä pois, mutta tämä on aivan kivikovaa tämä systeemi. Tietenkinhän tämä suojaa, ei siinä mitään, jos tämä olisi ollut tuolla, mutta kun se pitää vääntää vähän eri asentoon, niin tätä on hyvin hankala mennä vääntelemään, kun tämä on aivan tämmöistä kivikovaa siis muovia olemassa. Siinä on aika ja lämpö ja säävaikutukset ja kaikki mahdolliset tehnyt tehtävänsä tälle muoville. Tämä tuskin on ollut näin kovaa siinä vaiheessa, kun se on tuonne autoon laitettu. Samoin kuin nämäkään. Nämä on aivan kivikovia, niin tuskin nekään on ollut noin kovia. Mutta en tiedä, täytyy nyt katsoa, minä teippailen vaan nuo johot ja kokeilen saada tuolta sillä niin kahtena lähtemään. Minä voin varmaan pikkusen matkaa vielä purkaan tuonne käsin että minä saisin sen menemään tavallaan tuosta noin. Minä en tiedä, että tuo on niin helvetin hankala teipata tuonne, mutta täytyy nyt katsoa, mitä sen kanssa tekee. Pitääkö käyttää vielä pois ja purkaa noita systeemeitä vielä. Tuo hapeassa yksikkö esimerkiksi pois tuosta eestä. No niin, timelapset on laitettu pois jos jonkun aikaa sitten ja minä tässä värkkäsin ja minä sain tuon paikalleen, laitoin tuon paikalleen, se vissiin taisi näkyäkin vielä tuossa. Sitten minä vähän korjailin johtoja tuo systeemi, mikä on tuolla, niin täytyy nyt jatkaa se kunnolla, se meni tuohon noin ja se on sen takia jatkettu, koska tässä on ollut käänteinen imusarja ja se tulee varmaan tänne näin tuo paineanturi vai mikä tuon ylemmässä on. Mutta minä nyt sen samalla korjaan ja sitten varmaan pitäisi vähän muutama letku vielä laittaa kiinni ja vähän muutenkin tässä siistin tätä systeemiä ja sen jälkeen lyön jäähyttäjä paikalleen ja nesteet paikalleen tai sisälle ja kokeillaan startata sitten pekotinta. En tiedä, saattaa olla, että menee huomiselle, kello alkaa olla jo sen verran paljon, mutta täytyy nyt kokeilla, kuinka paljon tässä vielä saapi tehtyä. Pannaan nyt taas vähän timelapseja välistä päälle.
Vesiavaille valmis olisi nyt. Minä laitoin tuohon tommosen väliaikaisen tuokin tuolle syylärille, että se ei heilu enää. Sitten minä kävin tuonne hakkeen, tuolta oli rikkissä, niin minä kävin hakkeen uuden tuommoisen tukikumin tuonne. Ja alhaalta se ei olekaan kiinni, minä joudun kuitenkin käyttämään tuon syylärin vielä pois. Mutta pannaan nyt veet siihen seuraavaksi ja sitten aletaan kokeilemaan käyntiin sitä. Varmaan on jotakin jäänyt kytkemättä ja on pois, mutta sen näkee sitten. Mulla on tässä tämmönen joku Motoxin jäähdytin pesupuhdistusaine, mikä tämä on. Tämä on saanut joskus, kun on ostanut tuommoisen jäähdytinnestettä, niin saanut mukaan, niin kaatelen sen nytten tuonne ja alan sitten täyttelemään jäähdytysjärjestelmää. Se on nyt täynnä. Ja tuli vähän vettä, niin se on periaatteessa sieltäkin ilmaantunut, mutta täällähän nyt on ilmaa ihan järjettömästi vielä tuolla järjestelmässä, mutta täytyy nyt alkaa jauhattamaan sitä. Katsotaan lähteekö se käymään vai ei. Minä olen tosiaan siirtänyt sen nopeusanturin tuolla vähän eri kohtaa, missä se viimeksi oli, kun minä kokeilin tai käyntiin, mutta ei siinä. Läjää koodeja tuli ja nyt se ainakin kierrosluvun näyttää hienosti tuolla Wacomilla, eli nyt meillä on varmaan se kierroslukuanturi on hienosti. Sitten meillä oli tuo tyhjäkäynnin säätöventtiilissä oli vikakoodi, eli siellä on johto jotenkin huonosti. Sitten on V-lämpötila-anturi ja ilman lämpötila-anturi, molemmat antoi vikakoodia, eli nyt on 3 vikakoodia, mikä pitää selvittää. Ne tuskin johtuu siitä, että tuo johto on tuolla tehty tuolla, vaan ne johtuu nyt siitä, että mä oon nyt räpäntänyt noita johtoja. Mulla on voinut mennä joku väärin noista johoista. Täytyy nyt katsoa ne läpi vielä ja katsoa kuvia, mitä mä otin, että mä oon varmasti pannut kaikki oikein. No niin, sehän lähti käymään ja mulla oli jäänyt ykkössylinterin ruiskukin pois ja mä luin tuossa vikakoodia, että miksi se antaa tuosta vikakoodia. Ja ne vikakoodit johtuu pelkästään siitä, että se ei ollut tuo Ekun liitin kunnolla kiinni tuolla jalkotilassa. Mä aloin ihmettelemään, että miten se nyt sillä lailla yhtäkkiä alkoi kaiken maailman vikakoodia antaa, niin se ei vaan ollut kiinni kunnolla. Mä laitoin sen kunnolla kiinni ja starttasin, niin se lähti sitten käymään. Ja nyt se varmaan käy jo paremmin, mutta se antaa nyt lämpötila koodia tuolta, niin en tiedä, että se ei varmaan kierrätty vesikunnolla nyt siellä. Huomattavasti paremmin käypiikin nyt, kun oli ollut ykkösruisku liittimen kiinni. No niin, sehän lähti käymään. Ei siitä, eikä se ollut mikään iso. Se oli vaan varmaan se nopeusanturi, mikä tuolla oli, koska nyt se antoi kierrosluvun tuonne ihan nätisti ja nyt se pärähti käymään ihan. Ei siinä. Nyt on tullut aika päättää tämä jakso ja auto saatiin käymään oikein nätisti. Seuraavassa jaksossa varmaan sitten käydään jo koeajollakin vähän sen ehkä, jos minä vaan nyt saan sen siihen kuntoon, että me kehtaan sitä käydä koeajamassa tuossa pikkulenkin. No täytyy tuo jakopään remmi kuitenkin vaihtaa ennen sitä. Tuo on varmaan 10 vuotta vanha jo tuo remmi ja se on pikkusen kulunut tuolta päältä. Tai siinä näkyy nuo tekstit, että ne on lähtenyt kulumaan tuosta pois, niin en uskalla sillä enää paljon ajella. Tuolla remmillä ei varmaan ole ajettu montaa 100 kilometriä, mutta koska se on niin vanha, niin minä en siihen enää hirveästi luota. Ja se on periaatteessa ihan sama vaihtaa. Se ei maksa kuin 10 euroa tuo remmi. Eli se on halpa henkivakuutus sitten siihen, että tuo auto ei hajoa ihan saman tien. Tai moottori ei hajoa saman tien.
Mulla olisi tuolla yksi uusi remmi olemassa, mutta kun sekin on samaa aikaluokkaa, eli sekin alkaa olla jo niin vanha, että minä uskalla sitäkään laittaa enää tuohon paikalle, vaikka se on ihan uusi, mutta silti. Mutta, eipä siinä. Nyt on siinä kunnossa periaatteessa tuo, että sen voisi ehkä lähteä käyttämään jo katsastuksessa, mutta mulla on nyt tuossa tuo laajakasta lambda olemassa, minä taidan sen lyödä tuohon kiinni, katsoa, että mitä se näyttää nuo pakokaasut, koska edelliskerralla, kun se on silloin 7 vuotta sitten, 8 vuotta sitten käyty katsastuksessa, niin se on pompannut pakokaasuista ja se ei ole mennyt läpi. Ja edellisen omistajan veikkaus oli, että siinä yksi suihku pissailee, niin minun täytyy nyt noista suihkuista yrittää etsiä sitten se, että mikä siellä niin tavallaan kuseksii. Mulla on tuolla 5 kappaletta käytettyjä uusia suihkuja, mutta kun niittenkään kunnosta ei ole aivan varmaa, niin täytyy nyt yrittää miettiä sitä, että mikä se noista on sitten. Siellä lambdalla sen ehkä saa näkyviin, että kun vaihtaa suihkuja ja pannee tai käytiin uudestaan testiä jolla, niin sen pitäisi nähdä, että mikä siellä pissailee. Mutta ei siinä. Jarrutehosta ja ei maksanut mitään, koska mä oon purkanut sen semmosesta autosta, mistä ne on periaatteessa saanut jo rahat takaisin myymällä osia. Ja sen kunnostaminen maksoi semmoisen 20 euroa. Sanotaan nyt vaikka 19 ja 20, niin päässään nätisti siihen 90 euron kustannuspolitiikkaan tällä hetkellä. Mutta ei siinä. Jatketaan sitten seuraavassa jaksossa ja katsotaan sitten mitä tehdään. Voi mennä muutama hetki. Minun täytyy nyt tilailla ne osat. Minä nyt sain kaikki systeemit laskettua, että mitä ne tarvitsee suunnilleen ainakin tällä hetkellä. Niin minä tilaan ne ja niiden toimitukseen menee varmaan semmoinen viikko toista. Mutta ei siinä. Tältä kertaa. Morjens.